Hei ystävät, terveisiä täältä Parolasta. Meillä on täällä tänään jännittävä kööri paikalla ja ajatuksena on keskustella vähän rottinkidesignista, muustakin designista. Meillä on ilo saada vieraaksi tänään Maija Toppila tuolta Antiikki ja Design-lehdestä. Ja Maijan kanssa jutustelee Anitta, Herrasen Anitta, ja sitten Naskalin Jyri, joka sitten taas tekee täällä meillä niitä rottinkikalusteiden kunnostus- ja huoltohommia. Ja mä olin Johanna Rusnelvarjo ja Anittan kanssa sitten vedetään tätä meidän piskuista naisyrittäjäyritystä. Niin. Mutta tosiaan niin meillä on tänään täällä mukava päivä tai ilta ja meillä on Antiikki ja Design-lehden lukijoita tulossa hetken päästä ovesta sisään, mutta ajateltiin, että muutama hetki juteltaisiin tässä yhdessä ennen kuin otetaan vieraat vastaan, jotta kaikki pääsette vähän tähän juttuun mukaan. Tervetuloa Maija. Kiitos. Oli aivan ihana tulla tänne. En ole koskaan teidän myymälässä käynyt ja nopeasti kiersin kaikki nämä kerrokset ja on aivan innoissani. Tämä on niin kaunis ja tyylikäs miljöö, että Kiitos. hieno olla täällä. Ihana kuulla. Kiitos. Hei, teema on antiikki ja design. Mitäs me voitaisiin sulle kertoa nyt, kun sä oot ensikertalaisena täällä? Haluatko sä vähän haastatella meitä? No, mä ainakin hirveän mielelläni kuulisin Anitalta tämän yrityksen alkuvaiheesta, koska eihän Suomessa ole kovinkaan monta design-alan yritystä, joka on pysynyt saman suvun hallussa alusta saakka, jonka tuotteista edelleenkin monet on samoja, jotka ihan perustamisvaiheessa tehtiin. Ja kerro vähän, miten firma syntyi. Muutimme tuolta Loimaalta Parolaan aikanaan. Ja mä aloitin täällä koulun ja sitten meillä oli sellainen pieni paja siellä Kanunginmäessä, joka on edelleenkin se rakennus olemassa. Ja siellä sitten äiti ja isä teki Aulis ja toinen Herranen kaksistaan näitä rottikikalusteita. Mikä heidät innosti rottinkiin? No he oli tällaisella näkövammaisella töissä jo aikanaan ja saaneet opin. Isä oli jo Helsingissä aikanaan ollut näkövammaisilla töissä ja hän oli siellä saanut runkojen teon opin. Ja sitten kun hän tapasi Loimaalla äitini, niin sitten mun äitini tuli myös siihen samaan työpaikkaan ja hän opetteli nämä sidontatöiden tekemisen ja siitä se sitten lähti. Se oli selvästi intohimo. Kyllä, niin oli. Ja sitten täällä oli isäni serkku, joka oli iäkäs ja oli saanut jotain muita töitä. Sanoin, että he on vähän väsynyt tähän, että he ei jaksa tehdä kahta työtä, että tulkaa te ja ostakaa tämä. Ja sitten äiti ja isä osti sen, otti lainaa ja osti tavallaan ihan tyhjästä. Tietenkin oli se paikka sitten vuokralla heiltä ja me muutimme sitten sinne yläkertaan. Siellä oli alakerrassa semmoinen pieni autokorjaamo tavallaan, joka oli sitten se rottinkipaja samalla ja me asuttiin siellä yläkerrassa yksiössä. niin pienestä se lähti ja sitten pikkuhiljaa, kun huomattiin, että on kysyntää, äiti kierteli ensin sellaisella Morris Minillä vissiin. Taisi olla joku lumikenkätuoli siellä katolla kattotelineessä ja kävi tarjoamassa sitten niitä huonekaluliikkeille ja sitten se jotenkin 1-2 lähti, että kaikki ketjutkin otti meidän tuotteita ja talvella tehtiin tuotteita varastoon ja kesällä sitten myytiin ja tehtiin niin paljon kuin ehdittiin. Mutta varmaan siinä on ollut sen menestyksen yksi salaisuus se, että tämä muotoilu, se design on ollut kaunis ja puhutellut suomalaista kuluttajaa. Kyllä. Tai sisustajaa. Se muotokieli on, kun se on aito materiaali ja tällaista vähän pyöreä muotoista aina, että tästä ei saa hirveän kantikasta. No tässä on yksi kantikas, mutta muuten on aina yleensä aika pyöreä muotoista. Se jotenkin on puhutellut ihmisiä ja silloinhan miellettiin, että näitä käytetään mökillä, mutta hän on kevyitä ja voi käyttää missä vaan. Ja isäni sitten, haastattelin äitiä, koska olen jo unohtanut, että miten niin kun se lähti se muotoilun suunnittelu isältä, kun isä oli tavallaan siis tällainen taiteilijaluonne vähän muutenkin, niin äiti kertoi sitten tässä ihan toissapäivänä vai eilen, että esimerkiksi tuo Aulis-keinu, niin isä piteli käsissään noita tuollaisia puolipyöreitä. Mä en tiedä, se oli tehnyt johonkin tuolin malliksi tuollaiset puolipyöreät, tuollaiset rottinkin runko-osat ja ihmetteli, että mitäs näistä nyt keksittäisiin. Ja sitten laittoi ne tuolta ylhäältä yhteen ja sanoi, että tästähän voisi tulla hyvä keinu. Meillä ei sellaista ole, että voisi olla aika kiva keinutella, että pitääkö sen istuimena olla lattialla. Ja siitä jotenkin lähti se idea, näin äitini muistelee. Ja sitä sitten
varmaan tehtiin useampaan kertaan prototyyppejä ja äiti oli aina sit mukana niin kuin arvioimassa, että yhdessä miettii, että miksi tämä näin tai näin. Ja testaili sitten ideoita ja tietenkin piti kokeilla, miten se roikkuuko hyvin ja onko siinä hyvä istua. Ja sitten muutettiin vähän jotakin loimitusosaa, että saatiin se pyöreä muoto tuohon selkänojaan, että siinä on kiva istua. Ja tuoleista lähti sitten taas, tuolejahan niin suunnitteli enemmänkin ja siellä vihelteli ja piirteli paperille aina. Varmaan mä olettaisin, että on tapahtunut kotona iltaisin, että päivällä ei ollut aikaa, koska piti tehdä ne rungon osat sarjassa ja niin poispäin. Niin sitten hän testaili jotain prototyyppejä, että meillä edelleen siis löytyy täältä paikan päältä, on tuolla meillä vähän tallessa muutama vanha mallikappale, mitä isän aikana on suunnitellut. Ja sitten mun äidillä on kotona aika paljon tämmöisiä mallikappaleita, jota ei ole nyt tällä hetkellä meillä mallistossa. Ja on Johannan kanssa mietitty, että varmasti yritetään niistä sitten tulevaisuudessa kehitellä. Ja on se aivan mahtavaa, että ne on siellä jäljellä, koska ne on osa Suomen kulttuurihistoriaa myöskin. Kyllä. Ja jos ajatellaan nyt tätä Aulis-riippukeinoa, niin se on 69 vuodelta. Niin. Onhan silläkin jo ikää vaikka kuinka paljon. Joo. Ja sitten siitä tuli tietenkin, isähän teki mulle myös lasten keinutuolin ja lasten tämmöisen simpukkatuolin, niin hän teki myös sit mulle tämmöisen lasten version tuosta riippukeinusta. Meillä on jossain kuvakin siitä, mutta sitä ei sitten varmaan otettu mallistoon. On tämmöisiä omia jotain pieniä juttuja, missä mun lasten lapset nyt sitten istuu. No se riippukeinu on, mutta keinutuoli on ja sitten toinen pieni simpukkatuoli, mikä tuollakin näkyy edessä suoraan. Ne on lasten käytössä. Se on sitä alkuperäistä Parolaa. Niin. Teillä on ollut monenlaisia vaiheita ja yksi hurjimmista on ollut se, kun Indonesiasta ilmoitettiin, että meiltä ei enää viedä rottinkia yhtään mihinkään. Jos haluatte tehdä jotain, se tehdään meillä täällä Aasiassa. Kyllä. Se oli aikamoinen isku yrityksille, mutta siitäkin te selvisitte. Ja oliko pakko mennä Indonesiaan ja alkaa etsiä yhteistyökumppaneita? No näin siinä kävi, näin tehtiin. Ja tehdään edelleenkin. Joo, ja sinne edustajan marssi muun muassa yksi tuoli Kaijalassa, että sehän sahattiin kahtia, kun ei ollut vielä sähköposteja eikä muitakaan laitteita. Telefax taisi olla. Niin hän otti mallin mukaan lentokoneeseen ja siellä katsottiin, että voisiko ne tehdä siellä. Heillä oli tietenkin, niissä valmistajilla oli paljon omiakin malleja, mutta ne oli aika koristeellisia ja koettiin, että ne ei ehkä Suomessa eikä Skandinaaviassa myy. Niin sitten siellä ruvettiin teettää näitä meidän omia malleja. Joo. Ja ne on Jaavan saarella, eikö vaan? Kyllä. Joo, kyllä. Joo, siellä. Oletteko te kaikki käyneet siellä? Mä en ole valitettavasti päässyt käymään, mutta olisi kyllä mahtava päästä. Toivomuslistalle, eikö niin? Kyllä. Säännöllisesti kävin silloin aina tarkistamassa laatua. Silloin meillä kävi edustaja siis joka vuosi ja vähän messuilla. Ja nyt sitten tietenkin tämä on helpompaa, kun on kaikki etäyhteydet ja videopuhelut voi kätevästi niin, että jos on joku malli kehittäjillä, niin sitten Johanna ottaa yhteyden, että nyt tässä pitäisikin, jos malli on tullut jo tänne, niin tästä voisiko tätä vähän muuttaa näin ja noin ja niin poispäin, niin se on toiminut tosi hyvin. Kyllä, korona on muuttanut tosi paljon niitä käytäntöjä, että me pystytään tekemään. Eilenkin aamulla olin Indonesiassa, mutta todellakin linjojen kautta, niin se on hirveästi helpottanut ja nopeuttanut juttuja, että pystytään tekemään verkon kautta suunnittelua. No kuinka usein teille tulee sitten kontti Indonesiasta meriteitse? Vähän riippuu tietystikin sitten myynnin tahdista, mutta mukaan. Myöskin sitten niin kuin sesongista, että kesähän on edelleenkin meidän vahva sesonki. Ja kyllä meille kuukausittain kontteja tulee, että se on aika hieno juttu, että se on aina semmoinen koko jengin urakka, kun se tyhjennetään. Niin. Joo. Tuleeko ne Hankoon vai? Ne tulee Helsinkiin. Helsinki. Joo. Ja sitten tänne näin tuodaan paikan päälle. Kyllä. No teillä on ollut sitä omaa suunnittelua. Sun isäsi suunnitteli niitä ihan ensimmäisiä alkuperäisiä, mutta olette käyttäneet myös sitten ihan nykydesignereita. Kyllä. Joo. Ihan alun perin aloitettiin Hinni Korpelan kanssa, joka suunnitteli tämän punossarjan, missä on 1 lounge-tuoli ja 2 pöytää eri korkusta. Joo. Sitten tuli Johanna mukaan kuvioihin, kun aloitettiin tehdä yhteistyötä tämän mainonnan ja markkinoinnin ja kaiken muunkin kanssa. Ja sitten itse asiassa kaikista ihanin on tämä
Harri Koskinen. Harri Koskisen. Niin. Niin, koska hän otti yhteyttä ihan ensimmäinen mesuasiossa, että hänen asiakasaloisteen jonnekin jotakin meidän tuotteita. Ja sitten Johanna rohkaisi mua, että kysypä Harri Koskiselta, että voisiko hän suunnitella meille tulevaisuuden klassikoita. Ja siitä sitten lähti tämä yhteistyö. Joo. Ja sieltä tuli sitten tämä Lasse-sarja ja Toini pöytä. Ja Oli vuosikerta. Niin. Mutta nyt näistä Johanna osaa kertoa paremmin, kun hän on ollut siinä enemmän mukana. Niin. Joo, eli nyt tavallaan 2020-luvulla niin on sitten näitä nykymuotoilijoita, joka on meidän mielestä sellainen aika hyvä teko siitä näkökulmasta, että meidän yksi perusarvoista on kuitenkin tämä kotimainen suunnittelu. Ja koska se meidän vahvuus, mutta myöskin samalla tietyllä tavalla semmoinen akilleen kantapää on se, että rottinki ei kasva täällä, vaan että se rottinki kasvaa, mitä me käytetään niin siellä Indonesiassa. Ja kuten puhuttiin aikaisemmin, niin se valmistus pitää tapahtua siellä. Että se on edelleenkin laki näin. Ja se on se, miten me halutaan sitä kotimaisuutta tuoda esille ja kasvattaa, niin on nimenomaan sitten näiden nykymuotoilijoiden kautta. Joo. Ja Hinni Korpela on aika nuori, hän on vielä 40, eli myös silloin niin kuin tavallaan puhutellaan vähän uutta yleisöä näiden muotoilijoiden kautta. Joo, ja nythän me järjestettiin viime vuonna Young Finnish Designin kanssa suunnittelukilpailu, ja siellä myöskin nuori muotoilija Lassi Alestalo on tehnyt meille sitten uusia tuotteita. Ja tällä hetkellä me työstetään Nemo-arkkitehtien kanssa sitten yhtä uutta mielenkiintoista tuotetta, jonka kanssa tullaan ulos sitten joskus. Mutta siihen liittyy vahvasti myöskin sitten Jyri matkaan, eli meillä on siellä sitten samalla testissä muita materiaaleja, eli Jyrin osaamisen kautta on tullut jo nahka tuohon meidän korjaamiseen mukaan. Eli meillä on rottinki ja nahka, millä voidaan korjata, ja nyt sitten meillä on siellä 3. materiaali testissä tällä hetkellä, joka liittyy tähän yhteiseen projektiin, että kotimainen materiaali, että mitä sitten voitaisiin jatkossa käyttää. Mielenkiintoista. Siitä ei vielä voi ilmeisesti puhua. Ei vielä, kerromme sitten kun voimme. Joo. No mistä ylipäänsä tuli se ajatus, että rottinkia pitää pystyä myös korjaamaan, kunnostamaan ammattilaisesti? Tuliko se kysymys niin kuin asiakkailta? Paljon kysytään, ja se on ollut aina osa Parola Rottingin toimintaa. Ja Anittan äiti Toini Herranen, joka on jo yli 80-vuotias, niin on sitä tehnyt täällä. Vuosikausia. Kyllä, siis oikeastaan koko ajan. Ja hänellä on rautainen osaaminen siihen, materiaalituntemus ja se käsityötaito. Ja nyt sitten kun Toini on tietystikin jo eläköitynyt, niin meillä ei ole ollut sitä palvelua kuin harvoille ja valituille tai Toinin jaksamisen, vitsimisen mukaan. Ja kun sitä on kysytty niin paljon, ja toki myöskin tämä maailman aika on sellainen, että mielestäni se maailman aika ja meidän niin kuin maapallo edellyttää sitä, että korjataan, eikä vaan aina osteta uutta. Niin kestävää kehitystä. Kyllä. Ja hän opetti sitten Jyrin tekemään. Ainakin avusti. Ai miten hienoa. Joo, kyllä. No olitko sä kohdannut rottinkia ennen tätä? No en itse asiassa, Parolan kautta siis rottinkin huonekaluja on kyllä toki istunut ja on tuttu tuote sillansa, että ettei niin työstämisen näkövinkkelistä niin en ollut kyllä käsitellyt, mutta oli kyllä jotenkin ihastuin kyllä heti kun pääsin käsiksi, niin ihan vei niin mennessään. Miten sä kuvailisit käsityöläisenä tätä materiaalia? No se on vähän niin kuin siis, kun mulla on tosiaan se nahka itsellä niin kuin semmoinen nyt omassa työssä päämateriaali, niin jotenkin niissä on jotain samaa sen raadollisuuden kautta tavallaan. Ne on molemmat luonnonmateriaaleja, mutta sitten tavallaan se, että ei siinä hirveästi virheitä voi tehdä, kun se on, niin kuin näkyy se jälki heti siinä. Et siinä mielessä niissä on jotain samaa, mutta rottingista kun siinä on ne omat sitten taas niin kuin systeemit, millä se toimii, että sen täytyy olla kosteita, jotta sitä voidaan muokata, ja sitten kun se kuivuu, niin se jää siihen muotoon ja näin. Että siinä on niin kuin omat systeeminsä, että mitkä pitää olla hallussa, mutta että tosi mielenkiintoinen materiaali ja tykkään korjata ja työstää. Ja Toini oli kyllä mielettömän hyvä opettaja siinä kyllä että hän siis tuntui uskomattomalta, että miten niin kuin, hänkin on niin kuin pienikokoinen
nainen ja sitten ihan mielettömän voivat niin kuin, tavallaan siinä, koska se vaatii kyllä voimaakin oikeasti todella paljon. Kyllä. Terveisiä Toinille. Niinpä, joo, Kyllä. Eli onko se voima siinä käsitellään tuollaisia, taivutetaan näitä? Esimerkiksi siinä, joo, kyllä. Joo, ja sitten taas toisaalta ihan siis näppivoimaa siinä, kun sidosnauhoja laitetaan esimerkiksi sidosrottinkia. Se täytyy tosi kireeseen vetää ja siinä pitää niin koko aika pitää se jännite tavallaan mukana siinä. Ja sitten tietenkin, no Toinilla varmasti ehkä hänellä oli pienet kädet, niin sitten sai niin näppärästi tuonne väleihin, mutta itsellä on välillä, vaikka mullakin on onneksi hoikat sormet, niin pystyy sitten toimimaan. Täysi työ niitä solmia. On siinä kyllä siis, joo, kyllä se niin sillain on niin kuin työläs periaatteessa, että kyllä hiki tulee toisinaan hyvin pajalla, kun niitä vääntelee ja kääntelee. No tähän korjauspalvelu esiteltiin Habitaarissa 23 syksyllä. Joo. Mitenkä siellä yleisö otti? Hirveän ihanasti. Niin. Jyrillä oli siellä myöskin työnäytöksiä ja kyllä se kiinnostaa. Niin. Mutta hirveän ihana on ollut huomata myöskin sellainen, että yritykset, joilla on vanhoja rottinkikalusteita tai rottinkituotteita, niin kokee sen arvokkaaksi, että niitä voidaan nyt sitten korjata ja entisöidä. Niin tavallaan se myös opettaa heräämään siihen, että hei, meillähän on täällä tämmöisiä aarteita, joille voi tehdä jotain ja taas ne jatkaa elämänsä. Joo, se on semmoinen, mikä on just tullut näissä asiakkaiden viesteissä vahvasti se tavallaan semmoinen tarina siellä taustalla, että kun se on kulkenut se tuote tosi pitkään, siis niin kuin, että monesti tulee, että on vaikka isoisä tai äiti ostanut, tai sitten joku, että on imetystuoliksi ostettu tai jotain, niin siellä on niin vahva tunneside siihen tuotteeseen, niin se on mielettömän hieno, kun ihmiset haluaa niitä korjata sitten myöskin, ettei se ole vaan, että roskii ja uusi. Niin. Näin. Ja usko tai älä, niin me saadaan rakkauskirjeitä, ei nyt sentään, mutta fanipostia, siis näitä tarinoita, niin kiitos kaikille, jotka niitä meille kertoo ja lähettää, on aina todella sykähdyttävä lukea Ihan on tullut tai siis kuulla. Kirjeenä ja myös sähköpostilla, että meillä on täällä isoäidin vanha keino, missä edelleen istutaan. Ja on hirveän hauska nyt myöskin huomata se, että kun ihmiset kyselee sitä hinta-arviota siihen korjaukseen, niin me kuullaan siinä yhteydessä myöskin aina niitä tarinoita. Ja onhan se hirveän rikasta, kun saa kuulla, missä ne on kulkenut. Tämä oli just semmoinen hyvä esimerkki, siis yksi työ, mikä tuli semmoinen, niin tuli kuvia ja sitten, että tämmöinen ja tämmöinen, se oli joku tuoli muistaakseni, ja sitten mä olin niin kuin sillain, kun katsoin sitä, että tämä on niin valtava työmaa, että en tiedä, että kannattaako tätä lähteä edes korjaamaan. Ja sitten kun luki sen tarinan, niin oli sillä, että pakkohan tähän nyt on katsoa niin, että tavallaan se tarina puhutteli itseäkin, vaikka en millään tavalla tuntenut heitä niin valtavasti. Että se oli kyllä. Ja eikö se jännä nyt, jos ajattelee niin antiikkia designia, niin antiikkihan usein on 100 vuotta vanhaa, tai näin se on niin määritelmäomaisesti, mutta sitten yleensä se on se, mikä oli isovanhempien maailma. Vanhemmat, jos ajattelee lapsenlapsia, vähän niitä niin kuin kyllästyttää se oman lapsuutensa tuotteet, mutta se isovanhempien maailma on se, joka sitten alkaa vetää puoleensa. Kyllä. Ja joku 60-luku on juuri sitä tällä hetkellä. Kyllä, se on juurikin näin. Ja 70-luku myös vetoaa. Ja mikä ihaninta, niin nämähän on niin klassisia ajattomia. Näissä ei näy sitä 70-luvun oranssia ja kirkua vihreitä, vaan on elettömiä, tyylikkäitä huonekaluja, jotka sopii ihan minkälaiseen ympäristöön tahansa. Helposti yhdisteltäviä. Monesti kysytään sitä, että eikö se ole vaikea yhdistää, mutta ei se kyllä ole. Niin. Et sen pystyy oikeastaan mihin tahansa tyyliin niin kuin yhdistämään. Ja kyllähän niin kuin pohjoismainen puu usein on vaalea, mutta ainakin siihen tämä on hyvin helppo. Kyllä. Tulee meille jotkut Aallonkin huonekalut, niin nämä sopii täydellisesti niiden kanssa. Onhan Aallon huonekaluissakin käytetty rottinkia. Niin. Näin. Lähdetäänkö me vastaanottaa meidän vieraita tästä? Ilta alkaa tästä. Niin, lähdetään.